No niin, eli tänään tämmönen ulkomaan tuijainen Texas Ranger alalukee Mikkeler ja sitten jonkin revolveri veikkasin tuosta perinteistä Colttia puukahvalla. En Porter Brygget Speciatio Texas Poe. Tässä on lukee ruotsia. Tää on itse asiassa Virosta tuotu nimittäin. Aineksena tässä on Vand, Malt, Suze Smoked, Maris Otter, Kara Krystal, Brown Ox Chocolate, Rister Byg, Humle, Suze Zeus, Saag, Pog, Centennial, sitten tommonen kummainen merkki, tai itse asiassa Tanska. Miten toi A? Gär. Gär Og Chipotle Chili. Elikkä puhutaan tämmöstä hieman tuisemmasta kepusta. Ei itse asiassa puhuta kepusta, koska tää on 6,6 volttista. Obevares Mörkök Kövikt, sanotaan tässä. Ja tässä oluen maistelussa meillä vieraana on laulava itäpiiri. Sekä Joel Bon. Laa. Mutta maistetaanpas nyt sitten pitemmittä puheita. Niin, suoraan asiaan. Oho, aika tumma. Mä ajattelin, että enemmän tästä laagerhenkistä makua. Eli laagerista ei todellakaan puhuta. Tumma ollut. Pyssyn kuva myös etikäsissä. En tätä chiliä tästä kyllä itse nyt tätä. Voisiko toi olla semmoinen kuudesti laukeava? Niin, kokeillaan. Mitenköhän tää studiovieraalla toimii? Se toi pistooli osoita suuhun? Sehän on IPA. Eikö tää jotain tommoista perusmerkkiä mun mielestä? On siinä katkeron otteita. Ja jopa chilin päräytys. Itse en sitä päräytystä nyt tuossa, mutta toisaalta eilen tein itse ruokaa niin toisessa päivänä. Niin. Kyllä se siellä on. Vähän niin kuin kutittaa. Mutta se sekoittuu sen suklaan kanssa kyllä jotenkin. Tää on vähän niin kuin makujen sirkus. Jos olisin suositellut, niin antaisin yhden tähden ja pienen erikoismerkin. Joo. Tämä on ehkä tosi jälkimmäinen se pieni tommoinen chilin viivahdus. Se sieltä tulee, mutta vähän. Jotenkin mä epäilen, että sen sanoa, että antaisin seuraavalle. Testiryhmään liittyy Jammi, joka ehkä voi maistaa sen ottaa siitä huolimatta, että autolla on liikenteessä. Se on puolueeton ääni. Ensi aromi oli tämmönen simainen. Sivainen vai simainen? Simainen. Eli semmoinen pappusima siitä tuli ensimmäisenä mieleen, mutta sitten jälkimaku on semmoista melkoisen kiivasta sillä, että lähes alepomainen maku. Niin. Se on sitten tää niinku toinen vaakaus sai sen pienen chilin viivahduksen ehkä suussa maistumaan. Aito Texasin hiivasi. Kannattaa myös niinku polttomuodossa kokeilla. Niin. Eri aistien kautta tutustua tähän. Mä epäilen, ettei se auton moottorissa pala ainakaan. Ei, mutta meillä on näitä nykyaikaisia hydrauliikkoja, mitä nämä on, nikotiinilaukauksia, niin laitetaan sinne vähän ja toivotaan se sitten. Joo, tässä sanotaan myös Hold Bar TLC-kapseo. Mä antaisin tälle ehkä 2/5 arvosmaksi, mitä muuraatio. Niin mä pitävyn eli yksi tää tierikosmaininta, joo. 1+1. Joo. Eli on 2. Ei. 1+1. Kyllä sanotaanko, että siinä on yritetty edes, kyllä se sinne kakkosen paikkeen. Tuota. En kyllä vapaaehtoisesti iloisi, että on se vähän ainakaan koko pullollista. Mitä sitä tarkoittaa? Tähtien määrässä se on varmaan niin kuin luokkaa
ykkönen tai puolikas tai jotain nimenomaan. Karkeasti jo askeenhan tähdissähän tai puhua itse mä oon noin parikymmentä tähteä. mutta raati on nyt tällä kertaa eri mieltä, eli keskiarvoisena nappi jossain siellä yhden kahden hujakoa kai mennä. Se on saanut sen uhkailemaan. Niin, tuo pyssyä, joo. Me jatketaan tästä. Maistetaanko sitä kuitenkin vielä? Ammattilainen. Niin. Vähän kuin lottoarvonnissakin, niin me varmistetaan numero. Se raati. Jotenkin sopii tuohon Jasun habitukseen. Sillä on samat värit. Ja... Niin, se on ihan totta. Tämä on itse asiassa mukava perässä, mutta tämä maku ei ehkä niin kuin kuulu tuohon pulloon. Niin, pullo on hyvä, mutta maku on väärä. Joo, se pitäisi olla isommassa asiassa. joo. No joo, mutta me jatketaan täältä meidän testien parassa ehkä tänä iltana vielä lisää.